Extra vähän. Kokkella ruotsalaista tahna. Nitro. Katoppa kun ei vittu pitää päästä. Katoppa miten Valtteri ovunna. Tämä haessee vähän semmoselle... Katoppa Valtteri ovunna. Jollekin viljalle saakin. Oi oi, kato. Elää nyt. Elää nyt siinä. Tätä kokkella on tullutko tällä mikki. Tämä on keltaista, niin täällä pitäisi tulla. Katoppa tälleen siimaa. Se on vähän liian pieni minusta. Ei tämä on pieni, tässä on keltainen. Nyt laitetaan Valtteri onkke ensimmäinen ballsi. Siitä niin, on kyllä rumaa ballsi, mutta ei se hae. Niin joka laasta jäi. Hae se ihan karmeelle. Semmosta evästä niin, Ruotsissa ostettiin. Ja tuota, on tätä kokkeltu vai vielä kallaa tullut. Se minun. Mutta ei tätä täällä ole kokkeltu muistaakseni niitä. Semmosta. Super. Täällä on toinen värikin. Ihan hyvä värisi. Lohen muna. Jos jollakin on tämä kuusi muistin, niin... Löyvät kumppanin. Treffipalvelu. Jos olemme yhtä. Sinulla on tämä onko sama... Onko sama numero? Sinulla on tämä sama kuusi muistin. Ilmoita siitä heti minulle. Tämä on oikeasti, tämä on Kuusamo uisti. Siellä on tekstitkin. Kalastuslukemista. Ihan täydellinen. Mitä muutakaan sitä luetaan kalaa. Just tuommoista noin. Mistä? Onneksi ruvun lukemaan. Missä se on? En minä saa näistä pisteitä, kun näinhän koulu. Missä mä olin menossa? Onko mä tuo? Joo, tästä sanoja nyt vaan lueskertaan. Dei. Kuka se siellä? Se siilisko. Ei kyllä nitroa ota. Pitäisiköhän vaihtaa tahan. Nyt se löytyy se oikein. Nitro on vaan puolet jäljellä. Epätoivoinen yritys. Ehkä nitrossa kävi kala. Kyllä, kyllä nitro. Ei vitsi mikään. On se kyllä. Hae sekin ihan samalle kuin mitä nimi kuulostaa. Mikä se siellä? Ei jaksa lukke. Hyi saakit. Ihan tarppisi kaukana minusta. Kyllä minä opin tällä mennä. Tämä makkara ei ansaitse pisteitä. Nää oikeesti, nää on niinku niin eri tasoa. Just tälleen niinku, että yksi syö tuommosen, niin se toinen vettää tämmösen puolet pitemmän tämmösen lersin tästä. Iso. Ei saa ketii. Tässä on ihan siisti paketti, mutta tää... Ei juman kekkalle. Näin halkoja pilkotaan. Halkoja pilkotaan. Tämä on halonhakkaajamme työ. Sytyttää nuotio samankoisilla puupaloilla. Puita on kertynyt melkoinen läjä. Näytähän vähän esimerkkiä. Tuossa on työväline ja täällä on tämmönen lyömäkapula. Tällä se kaikki homma hoituu. Puukon tulee olla näin ehyt ja komea. Linnun paskasta.